olisi kiva kuulla olla siellä Nuuksiossa niiden kahden naisen kanssa. Kukas kumma kulkija tää on? Onko tämä se ohiampuja Allu? Joo, tämä kaveri on tullut tänne Savukoskelle vain ainoastaan vaeltamaan. Hänellä on jo pitkä partanotkin saapunut. Hän on niin väsynyt, hän on tänäänkin kävellyt jo 3 kilometriä. Hän käveli onnensa ohi, koska lintu lenti vasemmalle. Hän ei ole tottunut ampumaan oikealta vasemmalle. Hän on vain tottunut ampumaan vasemmalta oikealle. Nyt hän kuorsaa niin makoisasti. Hän näkee unta kotioloista. Pääsisi siihen sohvalle köllöttämään, laittamaan television, DVDin, olut, tupakka ja iltalehti. Sitten hän nukahtaa siihen sievoiseen uneen. Voi tätä miestä parka. Hän on joutunut tällä viikolla kokemaan suuren pettymyksen. Voi. Nyt hän nukkuu kuitenkin niin väsyneen reporankana. Tällaista unta. Saattaa olla, jos hän liikahtaa, hän näkee unta myös karhusta. Se suurin pelko hänelle on aina ollut elämässä. Pimeässä vaeltaa yksin. Ja karhu pirulauta tulee lottokupongin kanssa vastaan ja kysyy, otatko Ari lottokupongin vai minut? Ari vastaa, minä otan kuule sinun. Sinä olet minulle kaikki kaikessa. Hyvää yötä. Tähän päättyy tämä lasten tarina. Goodbye.